että... Se tuot tänne kaupungin kuntoradan maastoon puutarhan jätettä. No, vie vittu nuo entiset tuosta ensin. Minä en ole huviukko. Se tuot siihen lisää vaan, noin niinku ihan omasta halusta. No perkele vittu, kun mä työnnän ne tähän Almannin tiellä on jätepiste, siellä otetaan puutarhajätettä vastaan. Ei oteta tähän aikaan. Ole ihmisten ajoissa liikkeelle. Viititkö ottaa vielä noin risut, mitkä toit tohon nyt tullessa? Mun tekis mieli ampua sun, saatana. Aha, ai tekis. Onko sulla ase? Haista vittu! Onko sulla ase? Haista vittu! Onko sulla ase? Haista vittu! Keräätkö ystävällisesti noin risus pois? Kyllä, mutta älä leiki kovista, sä oot ihan huviukko loppujen lopuksi. Kerät, oot sä juovuksissa? Tiedätkö, en kuole, mutta kuule Kyrpä, minäkin oon tehnyt vartiomies Sammi. Joo, ne on lenkillä. Joo. Älä leiki perkele Jeesusta, iso mies. Sä oot ympäristön paskaaja. No perkele, että sinä näe saatana runkkari, mikä Se oot ison kasan tuonut siihen jo sitten. Perkele, mitä? Minkä takia sä puhut noin epäkohteliasti No mulle? kun sä oot Kyrpä. Sä tuot roskias tänne kaupungin maastoon. Etkö sä oot saanut tarpeeksi vartiohommista, saatana? Että sä täällä vielä yöllä runkkaat. Sä tuot jätteitä tänne jumalauta yhteisiin virkistysaluepaikkoihin. No ja pidät mulle tommosta meteliä. Pois tuon kasan tuosta. Sinä viet tuon kasan, minkä sä toit. Voi vittu. Joo, ole ystävällinen. Voi vittu mitä. Ilmanko on haukkunut näitä Kouvolan poliisia ja kaikkia. Tiedätkö mikä on YouTube? En tiedä, mutta Kyrpän syyllä oot mies. YouTube tietää kohta sinut. Joo. Perkele, että on Luukku auki ja risut kyytiin ja hyvää illan jatko. Haista vittu. Minä saattaa haista vittu, iso mies. Noin paskan tärkiä ukkota. Muutamasta risusta. Niin sulla on niitä koko pakettiautollinen tulossa siihen. Muutama risu. Ei joku muutama risu, usko nyt perkele. Niin. Viet ne vaikka Almanin tielle. Tai ostat silppurin. Eihän se on vielä auki enää 10 jälkeen. Mene silloin kun se on auki. Hyvää illan jatko. Ai,